Verkkalliset soosit posille annettu, kusipommilla rintaan ammuttu. Onko touhussa mitään häpyä? Annetaan meidän homouden näkyä. Onks tää gay vai ei? Voisit laittaa leima ja biittiä. Pitäiskö ottaa golfmittiä? Jalkasieni fyrkkaa vai ei? One of the boys on poikien lahko. Ei sinne yhdelläkään sutturalla asiaa oo. Ennenkin on sen sanonut. On Sannin pers, reikä vertaansa vailla. Kermadelle ja tuke maistaa. Joo, ne sennemmin varpuleita haistaa. Me tonne nurkkaan runkaamaan. Jaksot on trailereiksi muuttunut. Missä loput jaksosta onko kulli upunut? Nykyään vaan lyhyitä pätkiä. Pitäis poikia korville lätkiä. Mut löysällä kun operoidaan, muuta on vaikee odottaa. Puolet jaksosta Sige Sputnik ja loput sitäkin kusisempaa tilaston muffausta. 1 Ben Affleck, 2 kahviuna, 3 vanhemman rouvan lolitat. One of the boys on poikien lahko. Ei sinne yhdelläkään sutturalla asia oo. Ennenkin on sen sanonut. On Sannin pers, reikä vertaansa vailla. Kermadelle ja tuke maistaa. Joo, ne sennemmin varpuleita haistaa. Meen tonne nurkkaan runkkaamaan. Ei enää tiedä tuleeko jaksot vai ei. Vaihtoehtona on ainakin jos kyllä tai ehkä ei. Kolletarina vissiin tulee kun tulee. Ensi jaksossa tai kokkiliven jälkeen. Pojat striimiäkin alkas toimittaan. Kusista pöntöstä tänne vaan tulemaan. Ei hyvä huono, not good bad. Posirinki ja hyvä mieli, hieno pyörä, ihan hyvä äijä. Mitä peralle? Laihtunut! One of the boys on poikien lahko. Ei sinne yhdelläkään sutturalla asia oo. Ennenkin on sen sanonut. On Sannin pers, reikä vertaansa vailla. Kermadelle ja tuke maistaa. Joo, ne sennemmin varpuleita haistaa. Meen tonne nurkkaan runkkaamaan. Kyllä oli asiat hyvin kun kullikolen tökätti ja kuulokkeet sissiustolle tuoksahti. Nyt ei tarvi kullia enää pelkää, koska muuten antaa sponssit selkää. Vielä tikkahaaste tulla voi. Päivä 24 kohta näytöllä soi. Rakas mä huudan, voitko ottaa mut takaa?